Hieno toi Maija höpötys tuolla. Mitä? Nyt on aika pumping iron. Mä tein leipää. Sitä on täällä piilossa. Moi. Tommonen pöytä. Niin se on täällä. Hei. Mikron ainoa järkevä käyttötarkoitus. Siellä kohoaa. Somee suomalaisille. Mihin toi liittyy? Mä lausuin ton, mikä oli putouksessa toisena. Suomalaiset. Joo. Tässä synttärijuhla. Hörvellys. Oi. Ilman mitään suunnitelmia ryypätään ja käy miten käy. Elämä on seikkailu. Mä en ottaa hirveästi vitsi puhua. Mulla on suutena sipsejä. Kuuluu vaan hirveä rutiina kameralla. Mukavaa, kun voi pitkästä aikaa ryypätä sillä jonkun muunkin kanssa kuin Jukan, joka edes juo. Se on vähän niikki, että sille ei pääse sille samalle aaltopituudelle. Ja sitten kun mulla on tää juhlajuoma, minkä mä ostin. Tää on niin hyvä oikeesti vittu jätskinkaa. Siis tää on niin naisten juoma kuin voi olla ja varmasti raavas mies ja perisuomalainen ei juo. Eikä varmaan moni nainenkaan, mut mä juon. Ihan vitun hyvää. Mut mä juon myös tätä Garagee ja tätä. Mulla on joka kädelle ja jalalle oma juoma. Joo, ja meillä on paarikaapissa sen juoma. Ja niin, aina sielläkin on sitä. Täälläkin oli toi. Mä olin unohtanut. Noin päin. Vittu toi putous on paskaohjelma. Miksi oikeesti kukaan katsoo sitä? Niinpä. Mut täällä. Vasotti. Se toimii silloin aiemmin. Mutta se on vähän paska, niin pitäis vaan pyyhkiä näitä. Mut ei ne kameraa ne. Mut tänään näkyy myös. Mikä tänään näkyikään? Joku jännä. Täältä tulee. Ainakin näkyy Pasila. Kissat kameraan. Ai. Kissat taas. Aina kissat kameraan. Vuoroutta se kärsii. Hei, pitäisikö nyt tälle itse? Niin, hei. Tarvisi jonkun semmoinen, pitäisi taas iso pätkä, missä on leikki ihan kuulijoiden kanssa. Ja sitten niin editoida se sillä, että kaikki parhaat palat silleen. Joo, mä oon miettinyt samaa, että kun ne sekoilee niin paljon, niin olisi hauska tehdä semmoisia pätkiä. Näyttää tosi epäilyttävältä. Etpä tiedä. Valeita, outoja. Outoja, palloja. Bols. Jukka, maista se eikä. Supreman Union. Mä astin ne alennuksessa. Ne menee tänään vanhaksi. Onko sellaisikin? Mä en tiennytkään. Samaa niinku, periaatteessa sama kuin sipsi. Joo, mutta oli kassalla. Mä olin, että ostetaan nyt sipsi. Vaikka olikin pölyinen kamppa, niin kyllä mä silti haluun tukea sitä, ettei se mene heti konkkaan. Niin. Ihan jänniä. Mikä oli pölyinen kauppa? Niin se Teboili. Siis mä tajun, miksi ne oli pölyissä ne tuotteet. Silleen, että perusasiat pitää vähän pyyhkiä pölyjä joskus. Ei oo siivooja. Yhdeksä puolet. Joka vuosi Rostock 5 kertaa, Dylia 8, Travemund 3, vähän toi oli eilen sekaisin, toi pikkukissa, kun kiusattiin niitä muilla.
Christopher? Mikä? Miten sä oot aina laiva? Niin sä oot silloin, kun sä et oo risteilyllä. Tuttava toi kakku. Toi nyt sä oot lähtenyt tähän monistiaan kilpailuun. Hei! Mam. Crazy sekoilu. He kissat vaan. Miau. Hyi, kun punaiset silmät näkyy tuolla. Miau, vähän niin kuin zombi. Konsanaan. Vittu, kato nyt oikeesti, kun tuo silmä. Toi on kyllä ihan sairasta. Miten ne voi olla tollaset? Niin. Ihan tosta punaista. Miau. Siis sukka irti. Miumau. Toi on kyllä tommonen taikalelu. Mä vaan lyön niitä naamaa. Toi toinen vaan meni tonne tuolle. Ihana, kun se punaiset silmät näkyy sillä. Miau. Tuo pussin takaa. Niin, niin. Zombi. Hervanta ja Hallila. Kappas. Toi iso kissa on hauska, se on ihan hulluna hyvää tässä. Miau! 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 Mä kaadoin kaljaa itse. Kissan leikitystä. Se on varmaan sen teidän videon nimi. Niin. Kissan leikitystä. Kummallakin punaiset silmät. Meillä on ilo saada tänne henkilö. Jälleen kerran länsirannikolta. Kaikki on ne kissoja. Mä en ole se taas ole kuin jyytkä. Lol! Terminator cat. Nimenomaan. Nyt lähti. Hei. Hei. Pitäis näyttää sitä hei, kun mä noustaan ylös, siis mä riehun tää pentuun tässä sohvalla. Joo, se on kyllä ihan vituuskitson näköistä. Se toi ääni. Niin on. Niin on. Vittu, se kot kaatuu varmaan. Toinenkin. Miau. Olisiko se on molemmat pyörii samaan aikaan? Niin. Taikatanssi. Oho, nonni. Mutta on jännä niinku kissoilla, niillä on semmoset niinku vuorot, millä ne leikkii. Et silloin kun iso kissa leikkii, niin pieni kissa ei leikki. Ja sama toisinpäin. Se on jännä. Pitää antaa toiselle vähän. Vittu. Hiljaa siellä. Se on paska ohjelma ja hirveä huuto. Telkari kiinni. Saatana. Onko se kuunnella tuollaista paskaa? No niin. Kuitenkin kohta katsotaan Bambi Iron. Oh, voi kissa. Miau. Ja jätkä vaan syö. No. No niin, rauhoitu. No niin, onko nyt aika pumping iron? Joo, niin, joo, on. Okei, viimeinkin, jes, illan kohokohta. Mä sitten tämän kouraan lisää tämän tupakalla ja sitten voidaan katsoa. Okei, mä voisin käydä pissellä. Joo.
Niin vois laittaa telkkarin, eikö siis ton miten? Tietokoneen tonne. Laita sä kun olet mies. No. No niin, jos sit suuhun vaan nam-nam. Hei. Okei. Okay. No niin. Ja nyt jatketaan karakella. Nam-nam-nam.